No niin, lisää paukkua RCtä ja elämää. Ensimmäinen etäyhteys Zoomin kautta. Tällä kertaa kokeillaan, kuinka tämä toimii. Ja vieraana meillä on täällä Janne Koivisto. Onko X-Ray Finland vai mikä? Tervetuloa. Kiitoksia paljon. X-Ray Finland kelpaa hyvin. Joo. Sä tosiaan halusin sut tähän vieraaksi. Sä oot käynyt tuossa jokin aika sitten Matti CMissä. Ajat myös sitten Y10 Touringia ja 1.8 M8Etä, sähkökrossia. Jäikö jotain Joo, vielä eipä uupumaan? siitä, eipä siitä jäänyt. Yksi rekka maailmanmestaruus kerkesi tulla tuossa välissä, mutta se oli ensimmäinen ja viimeinen kisa samalla. Oliko ne noita Endurance? Joo, se oli Joo. just se. Se oli just se 12 tunnin mittainen, missä ajettiin 4 hengen joukkueessa. Niin Hakkilassa. Se oli ihan hauska. Se ekana suunniteltiin, olisiko se ollut sillä, että se alkaa niin kuin illalla 10, sitten se olisi loppunut aamulla 10, mutta sitten se onneksi käännettiin toistepäin, että siinä ajettiin sitten Joo. päivä, niin se oli kyllä tosi mielenkiintoinen ja hauska kokemus, mutta raskas kuitenkin. Mutta joo, se oli siis tämmöinen sivuhuomautus, mutta joo, siis Mattissa on ollut ehkä niin kuin eniten sitten turisti, ja nyt viime kesänä tuli uutena sitten tuo Casycrossi, mikä on ollut kyllä tosi hauska. Joo, sä et aikaisempina vuosina kasikrossia ajanutkaan ja nyt aloitit sitten ja hyvin on mennyt sekin. Mutta käydäänkö mikä kiinnostaa mua hirveän paljon, niin se Matti se EM, missä sä olit nytten. Oliko se, missä ne oli tänä Se vuonna? oli, se oli Belgiassa. Belgiassa, joo. Joo, tästä nyt on mennyt hituisen aikaa, kun ei olla näitä aikatauluja saatu täsmäämään kovin hyvin. Mä yritän muistella, mutta Öö, en mä tiedä, kerronko mä lyhyen vai pitkän version siitä, Siitä voi semmoiset semmoisen kaikki, sopivan. niin, me voidaan niihin tuommoisiin pikkujuttuihin palata sitten, mutta millainen reissu oli, kuinka meni kisat ja vieläkö Tota, meinaat mennä uudestaan? joo, siis ehdottomasti varmasti. Öö, Se matka alkoi vähän hassusti, kun oli just noita Helsinki-Vantaan lentokentällä oli lakkoa ja siinä sitten peruuntui menolennot ja sitten tulolennotkin taisi peruuntua pariin kertaan ja sitten meidän piti alun perin lentää Amsterdamiin ja sieltä ajaa Belgiaa sitten vuokra-autolla, kun se on halvempi tehdä se reissu sillä lailla, niin sitten loppupeleissä me lennettiin suoraan sitten Belgiaan ja sitten pois tultiin niin kuin Ranskan kautta sitten, että siinä oli joka suuntaan joutui vähän juoksentelemaan ja osa jätti sitten jo meistäkin matkan tekemättä, että se meni liikaa sitten säätämiseksi, mutta perille päästiin ja meille jäi vähän se eka päivä välistä, kun olisi päässyt jo kaikki nuo moottorit ja akut ja muut merkkauttamaan sitten valmiiksi ja pittipöydät laittamaan, mutta päästiin sitten kuitenkin harkkapäiväksi paikalle ja ei sillä lailla myöhästytty ollenkaan. Ja tota, ää, mulla on yhdet Matti CM aikaisemmin mä kävin Englannissa ajamassa ja silloin mä olin aika vasta aloittanut, mä olin ajanut sitä GT12-luokkaa ja sitten siellä ajettiin CS12, niin se meni ehkä vähän enemmän harjoitellessa ja sitten kun siellä ajettiin eri pitoaineilla, millä itse vanhemmat kuskit tai mitkä on harrastanut pidempään, niin on varmaan Suomessakin ajanut sillä Spider Gripillä ja on sillä lailla tuttu, mutta mä siellä ajoin sitten ekaa kertaa ja oli sitten vähän hankaluuksia saada auto siellä Englannissa toimimaan, mutta sitten tuolla Belgiassa me ollaan käyty pari kertaa aikaisemmin siellä samassa kaupungissa järjestetään Masters of Foam, mikä on varmaan, en tiedä, olisiko maailman suurin, mutta ainakin Euroopan suurin mattisautokisa, niin sinne on aina mennyt niin kuin päivässä kaikki paikat myyty umpeen ja olisiko siellä nyt tai niin kuin viime syksynä ollut 120 vai 130 osallistujaa, että siellä on niin kuin tosi kova taso
Ja se oli niin kuin sama kaupunki, mutta ne oli vaihtanut sitten sijaintia sille EM-radalle. Ja mä en tiedä johtuiko se sitten siitä eristä paikasta vai mistä se johtui, mutta niin kuin se ETS-matto ei toiminut yhtään samalla tavalla, miten se toimi sitten siellä edellisessä paikassa, että oli niin kuin alkuun pikkusen hankaluuksia ö, saada autot toimimaan, varsinkin viriauto. Stokkia mä oon ajanut pidempään ja se oli niin kuin enemmän hanskassa kyllä, mutta sitten se oli mun ensimmäinen virikisa suoraan EM-kisoihin, Mm. niin pehmeä alku, mutta ää, viriautoa mä en oikein saanut toimimaan kunnolla koko kisojen aikana, mutta silti silläkin pääsi kisailemaan ihan mukavasti. Ja jos miettii niin kuin tulevaisuutta, niin ehkä se viri kiinnostaisi pikkusen enemmän, koska toi, toi niin kuin stokkiin, se on semmoista tasaista jurnuttamista, ja Mm. nyt pystyy jo sillä lailla niin kuin ajamaan, niin kuin tuolla EM-kisoissakin pystyy sitä stokkia ajaa sillä lailla, että niin kuin alkuerät ja finaalit, niin mä en tainnut tehdä yhtään virhettä sillä lailla, että jos ei jotain muutamia mutkan pitkäksi ajamista vähän sen lasketa Mm. virheeksi, mutta ei niin kuin mitään nostajia eikä mitään, että pystyy ajaa niin kuin sillä lailla puhtaasti, mutta sitten on aina ne pienet säätöjutut, mitkä ei varmaan tuukko vasta sitten, kun on niin kuin paljon enemmän kokemusta ja muuta, mitkä saa sitten auton sen napsun verran nopeammaksi, että pystyisi niin kuin pärjäämään vielä paremmin. Et siinäkin tosiaan vaikka virheettömästi ajoo, niin silti moneskohan, mitenköhän se nyt hemmetti meni? Mä taisin voittaa C-finaalin Stokissa, joo. Joo, Joo. siitä sai semmoisen hienon plakaatin. Niin Joo. en mä muista enää mistä ruudustakaan mä siihen lähin. Mutta kuitenkin niin stokki toimi hyvin. Ja just niin kuin, kun mä oon Suomessa ajanut lyhyellä autolla, sillä että on niin kuin lyhentänyt Mm. auton, se on toiminut ihan ok. Mutta sitten tuolla, kun oli pitkiä semmoisia sweepereitä, vaikka tuntui, että se meni niin kuin hyvin se auto, niin Joo. silti se jäi sen napsun verran niistä muista. Ja sitten mä kävin niin kuin kattelee varikolla, että mitä ne niin kuin porukat touhua siellä, että minkälaisilla ne autoilla ne ajaa. Niin sitten se niin kuin, että pidensi se auton sen napsun verran pidemmäksi. Se lisäsi ihan hulluna mutkavauhtia. Se ei enää niin kuin tukehtunut se vauhti siihen mutkaan ja pystyi ajaa niin kuin sillai, niin kuin paljon lujempaa. Että sai niin kuin Joo. monia sekunteja pois sitten siitä 8 minuutin tuloksesta, mutta silti oli vielä se joku pieni, mikä olisi pitänyt keksiä, että olisi saanut sen viimeisen niin kuin nopeuden siihen ajoon ja olisi päässyt sitten niin kuin A, B-finaaliin. Joo. Mutta sillä lailla olen tosi tyytyväinen siihen, että pystyy ajaa niin kuin virheettömästi. Ja sitten aina se jännittää, sieltä oli tosi hienot videolähetykset, näkyy Joo. YouTubesta, mä oon katsonut niitä vieläkin välillä aina sillä, että miten se nyt menikään, niin vaikka siinä käy semmoiset mielessä, kun ajaa, on niin kuin painetta ja ihmisiä paljon katsomassa, niin se ei oikeastaan mua haittaa yhtään, että silloin mä pystyn ajaa niin kuin aika rauhallisesti ja varmasti, ja mä tiedän itsekin, että jos mä niin kuin johan finaalia, vaikka olisi paljon katsojia, niin mä en tee virhettä. Mutta sitten auta armias, jos mä niin jossain treenaan jossain Hakkilassa ja siihen tulee joku lempiäisen Joona kattelee olkapään taakse, niin se menee niin päin seiniä se auto saman tien. Se ei haittaa, vaikka siinä olisi se 1,000 ihmistä katsomassa tai se tulisi suorana koko maailmaa se lähetys, mutta jos siinä on vain se yksi katsomassa, niin se on se kaikista pahin. Niin, niin. Se tiedät siinä, että se keskittyy siihen tasan tarkkaan siihen, kuinka sä ajat. Kyllä, Joo. just näin. Oliko EMissä, niin oliko teillä siellä pitoaine niin yksityyppinen vai oliko siellä, niin se oli tämä just, mistä sä sanoit, että ajoit ekan kerran sillä. Ö, Ö, Se oli siellä Englannissa, oli se CS, ei Joo, CS, kun se Spider-grippi. Spideri. Joo, Joo, mutta täällä Belgiassakin oli yksi tyyppi pitoaine ja se oli toi Speedtech. okei. Okay. Sillä on ajanut GT12-luokkaa, ajoin ne kummatkin kaudet Suomessa, mitkä ajoin, niin ajoin sillä. Mutta se on Mm, vähän ärtsympää noille renkaille, että se tahtoo niinku pehmentää ja tuhota ne aika joo, nopsaa niin mutta se oli sillä lailla tuttu pitoaine ja sinnekin mä raahasin niinku oman pitoainepullon mukaan, mutta sitten
tulikin niin kuin ilmi, että siellä on ihan tämmöiset pidotuspöydät, että Aa. kaikkien piti käydä siellä pidotuspöydällä pidottaa ja sitten omalle pittipöydälle takaisin. Juu. Joo, se on vähän sillä tarkkailevat sitä pitoainehommaa. Niin Kyllä. oliko sä sillä just ajanut Suomessakin vähän sillä silmällä, että jos sä lähdet sinne ulkomaille, niin tiedät, minkälainen pitoaine on, vai oliko se vaan ihan niin kuin tuurilla sama? Kyllä se niin kuin kävi ilmi ja sitten kun ollaan käyty niitä moffeja ajamassa siellä Niin, Belgiassa, niin siellä on ollut sitten sallittuna muun muassa tämä speedtekki. Ja joo, on se niin kuin sillä lailla tuttu pitoaine. Mä en itse huomaa kauheasti eroa siinä ö, esimerkiksi CS High Gripiin, jos vertaa Suomessa, niin mulla on ihan sama, onko se speedtekki vai CS. Se CS pidetään niin kuin renkaat parempana, niin sen takia mä sillä ajan Suomessa nyt. joo, Mutta joo. ei se sillä lailla se pitoaine oli tuttu ja ok, että ei siinä ei ollut mitään ongelmaa. Joo. Onko matossa kuinka paljon eroa, jos sä vertaat, sä oot Hervannassakin tuossa Arskan radalla käynyt ajamassa joitakin kertoja, niin jos sä vertaat sinne Masters of Foamiin tai EMiin sitä mattoa, niin oliko suuri ero esimerkiksi tuohon Hervannan mattoon pidon kanssa sitten? Joo, siellä taisi olla ainakin kaikki reiskakuskit oli ongelmissa sen pidon kanssa. Ja mä en tiedä, tuliko se sitten siitä se ongelma, että kun siellä käytettiin ainoastaan sitä speedtekkiä, niin sitten tuli jotenkin semmoinen tosi limainen siitä pidosta. Ja No, sitten niin kuin kukaan ei oikein saanut niitä ainakaan reiskakuskeista toimii kunnolla niitä autoja. Että siellä niin kuin aikaisemmassa näissä moffeissa niin kun on ajettu siellä eri talossa niitä ajoja ja siellä on ollut sitten sallittuna pari pitoainetta, niin se on ollut jo jotenkin se pito niin kuin paljon tasaisempi ja helpompi. Mutta joo. tuolla se niin kuin muuttui limaiseksi ja se oli tosi vaikea autolle. Niin jos vertaa Arskapaanaan, niin siellä, miten sitä voisi kuvailla paremmin? Siellä Arskapaanalla se matto on vähän niin kuin kuivempi ja se on niin kuin semmoinen tasaisempi pito. Ja sitten tuolla se oli vähän semmoinen niin kuin märkä, limainen se rata. Ja sitten Joo. siinä mun mielestä vaikuttaa sekin, että kun Arskalla on liimattu se matto siihen pohjalevyyn, niin Mm. mun mielestä se on niin kuin pikkusen liukkaampi vielä sitten Joo. mitä on noi rullattavat matot. Mutta se on mun mielipide, mutta näin mä Joo. sen koen itse. Se voi hyvin ollakin sellainen, kun on liimattu siihen puuhun kiinni, niin se voi olla, että se tuommoinen tavallaan irtomatto, mitä ne käyttää, että se tuntuu paljon pitävän, semmoiset just niin kuin limaisemmalta ja tällä, kun sanoit. Kyllä, kyllä. Joo, joo, ja se oli sitä mieltä, jäit siitä EMistä ja Master of Foamistakin että ensi vuonna uudestaan. Pitää katsoa. Kyllähän se aina kiehtoo, mutta sitten kun on itselläkin 4 lasta ja tota, on nämä kulut täällä maapallolla kasvanut, että miten Niin, pärjäilee menemään, niin kun noi kuitenkin imasee sillä lailla suuren summan rahaa noi reissut, että niin et no, varmaan noi rengaskulut on aika isot Mattiksessa, varsinkin kun EMssä on jo stokkia ja viriä, ja sitten kun niitä renkaita piti olla muutamia kymmeniä sarjoja mukana, niin se imaasee rahaa. Akuista mulla on sillä sponssi, että ne saa vähän halvemmalla. Mutta toki sinnekin sitten taas uudet akut kumpaakin luokkaa omansa. Ja no sitten on helpottanut toki, kun ollaan sitten niin kuin porukalla vuokrattu. Mä oon aina vuokrannut meille majoituksia ja sitten tuolla niin kuin Häkämiehet ja Uumarsalo on vuokrannut meille vuokra-autot ja sillä lailla vähän jaettu aina noita taskeja tuonne maailmalle, mutta sillä lailla kun porukassa liikkuu, niin pääsee vähän edullisemmin, mutta se on aina se raha kysymyksenä, että jos olisi enemmän rahaa, niin kiertäisin kyllä paljon enemmän kilpailuja tuolla maailmalla. Ne on hauskoja, tosi opettavaisia ja sitten jos meinaa niin kuin saada sponsseja ja pärjätä, pärjätä niin paremmin niin se vaan pitäisi päästä maailmalla ajamaan, että ei se kauheasti mitä Suomessa tekee tai miten Suomessa pärjää, niin ei sillä ihan hirveästi ole vaikutusta sitten, että se on, noihin. juu, se on ihan totta, mutta se on tietysti justi sinne lähteminen ja
ajan, ajan ja tietysti rahan saa järjestäminen niihin reissuihin, niin se ei ole ihan niin yksinkertaista enää. Ei, No joo, mutta mites noi 1.12 MM ja muut, kiinnostaako? Ei. ei ainakaan toi tuleva, se taisi olla jossain tuolla pitkällä Aasiassa toi seuraava Niin on joo. MM-kisa ja sitten siellä mun käsittääkseni Viri on semmoinen niin kuin rajoittamaton, että tuolla EM:ssä se ajettiin kuuspuolikkaalla niin kuin blinki-noparisäädöillä. Niin kuin Et kun Suomessakin, joo. Suomessa ajetaan niin kuin kuuspuolikkaalla, mutta sä saat laittaa niin kuin noparista turpoja ja boosteja, että se on niin kuin Suomessa niin kuin pääsee lujempaa autoilla kuin Okei, tuolla EMissä. joo Et joo. sen takia mä itse, mitä mä kerkesin treenata viriä, niin mä ajoin ihan sitä blinkiviriä sillä Joo. lailla, että sitten se on jotenkin, niin kuin se blinkiviri vielä menee ihan ok ton stokin jälkeen, että mutkavauhti on kutakuinkin sama, mutta suoralla toki kulkee pikkusen lujempaa, mutta se, että sitten kun sinne laitetaan vielä tehoja noparista, niin sitten se on vielä niin kuin itselle tällä hetkellä tuntuu semmoiselta vähän liian isolta askeleelta, varsinkaan kun ei kerkeä treenaamaan, niin miten sitten olisi mahdollisuuksia ehkä pärjätä sitten siinäkin. Että se ärsyttää, että viime kesänä oli tarkoitus treenata just Hakkilassa sitä virimattista ja virituristia, mutta sitten tuli tämä kasikrossi ja se vei Mm, vähän niin kuin sen ajan pois. joo. No joo, se on tietysti, jos mä jotenkin muistelin, että olisi Suomessa ajettu blingi noparilla, mutta Sitä on joskus ajettu, mutta mä en tainnut silloin harrastaa vielä. joo, se voi olla, että mullakin on jotakin vanhoja muistikuvia. Mä en ole siis itse Virimattista edes koskaan ajanut, mutta se mitä muistelin jostain Joo, säännöistä. Ei se ole pointti tässä. Mutta joo, sä tuossa vähän sivusitkin niin kymppi Viritourinkia, niin kymppitouringissa, niin minkä verran sä ajelet sitä vielä Mattiksen lisäksi sitten? Ja jos ajat, niin onko se stokkia vai viriä, kumpaa se mieluummin niistä? Viriä mä oon muistaakseni, kokeilinkohan mä viime kesänä, taisin käydä pari kertaa Hakkilassa kokeilemassa. Siinä on niin kuin mun virituristihommat. Sekin kiinnostaisi kyllä, mutta sitten mitä katso viime kaudellakin, ei saatu yhtään kisaa aikaiseksi niin kuin virituristissa. Ei vaan ollut osallistujia. Niin se, että sitä alkaisi treenaamaan ja siihen laittaisi vähän rahaa kiinni, niin sitten se menee just siihen, kun silloin oli ne koronavuodet tai alkoi korona ja loppu korona, niin se, että jännät, ekana pyydät töistä vapaat kisaviikonlopulle ja varaat tyyliin kaikki majoitukset ja muut ja sitten jännät viimeiseen iltaan asti, että tuleeko nyt se viides osallistuja tyyliin siihen luokkaan, että se kisa ajetaan, Joo, niin se on niin kuin tosi ärsyttävää. Niin sen takia luultavasti pysyn tuossa stokissa, että siellä kuitenkin, vaikka ne autot kulkee hitaampaa, mutta siellä on niin kuin tosi tiukkaa vääntöä sillä, että ei, mua ei niin kuin se vauhti ihan mielettömästi kiehdo sillä, että pitäisi päästä miljoonaan niillä autoilla, vaan se, että sen auton niin kuin saa tai mulle antaa ehkä eniten se, että mä välillä pystyn katsomaan sitä, tämä kuulostaa hassulta, mutta vähän niin kuin kolmannesta persoonasta sitä mun autoa sillä, että mä ajan sitä sillä radalla ja sitten mä niin kuin katson, että oi helkkari, kun se menee hienosti noin mutkat ja muuta ja sitten mä niin kuin unohdan, että mä ajan sitä, mä vaan katson sitä autoa, että niin miten se noin hyvin meni tonkin mutkaan ja sillä, että tämähän menee niin kuin tosi hyvin ja sitten pystyy niin kuin jotenkin aistimaan ne niin kuin pienimmätkin, että jos se vähän yliohjaa tai puskee tai muuta, niin sitten tietää, että kun muuttaa vähän sen, niin sitten saa niinku sen ihan täydelliseksi sen auton. Niin mulle ehkä antaa se enemmän. Ja sitten se, että pystyy ajamaan niinku tosi tiukkoja kisoja, niin entäkö se, että pitäisi niinku oikeasti kulkea 150 se auton siinä suoralla ja sitten teet yhden virheen ja sitten laitat 300 euroa taas rahaa siihen, että se auto liikkuu, niin joo, ei se ole ehkä mulle se juttu, mutta siihenkin ehkä enemmän on päässyt kiinni, että just tuossa Mattiksissakin, niin se stokki on nyt niin kuin omasta mielestä sillä tasolla, että
niin kuin, siinä pystyy niin kuin tasaisesti kilpailemaan, mutta se vähän niin kuin junnaa paikallaan sillä, että niin kuin Suomessa on Nikon kanssa on tosi kovia vääntöjä. Niko on niissä varmasti niskan päällä, mutta oikeastaan se on niin kuin meidän kesken tähän asti nyt ratkottu niitä kisoja Suomessa ja sitten tuolla kun maailmalla menee, niin sitten kun ei ole sitä pikkunapsua eteenpäin, niin siellä on siinä PC-finaalin joukossa, mutta just se viri, niin koska siinä pystyy, niin kuin, siinä pystyy ehkä kehittymään tällä hetkellä eniten, niin sen takia se kiehtoisi. Kyllä, joo. Kuulostaa kyllä ihan loogiselta. Ja tuossa kun mainitsit siitä kolmannesta persoonasta kattomisesta, niin sehän on varsin hyvä semmoinen ominaisuus, koska mitä itse olen huomannut, jos tavallaan keskittyy niin kuin liikaa vähän siihen omaan ajamiseen, niin se tuntuu helposti, että tavallaan, että ajaa niin kuin hiljaa, tavallaan liian Ja, hiljaa. Ja sitten siitä saattaa tulla näitä yleisiä liian kovaa ajamisjuttuja. Nyt jos sen osaisikin ja, nähdä, että sehän menee hienosti jo, että miten se onkin noin hyvin menee, niin silloin se periaatteessa et ajat liian kovaa, etkä liian hiljaa. Mutta kyllä. se on aika hyvä niin kuin ominaisuus mun mielestä tommoseen hommaan. Niin Ja, ei tuu sit itteensä helposti vähän kattoo sillä silmällä, että ei tästä kyllä tule mitään. Niin sen tietää, kuinka se sitten eteenpäin menee. Niin. kyllä. Mahtavaa. Ja sä voitit 10-kymppi-touringin, olen mä nyt ihan väärässä, jos mä sanon, että Suomen mestaruuden stokissa. Niin, SM-arvoahan virallista Niin, niissä ei ole. epävirallinen tämä Niin, stokkiluokka. joo, Joo, joo. Se oli nyt, taisi olla kolmas noissa turisteissa. joo, mahtavasti, mahtavasti meni se. Ja miten toi, jäi tuossa muuten Mattiksesta pissinkin pois toi tämän vuoden, tai viimeksi ajettu tämä Well Track Touri, Joo. niin millä sijoituksilla siellä oltiin sitten? Siellä mä olin kakkonen, että voitinkohan, mä taisin voittaa ekan kisan Hakkilassa ja sitten Niko voitti Äänekoskella ja sitten Power Parkissa. Että Niko vei sen niin kuin 2-1 nimiinsä. Joo, se on aika mahtava sijoitus kans sielläkin. En mä tiedä. Se jotenkin tässä on tullut sillä, että niin kuin, eh, en mä tiedä. Jotenkin tuntuu, että kun on just on sponsoreita, on sitten Mm, paidassa ja muuta, niin siihen tulee niin kuin ihan oma niin kuin potenssi noihin kilpailuihin sillä, että niin kuin aina jotenkin itse olettaa, että olisi pakko voittaa ja mm, olla aina se paras, niin sitten just toi kakkonen, vaikka sekin on loistava sijoitus, ja silloin kun aloitti tämän harrastuksen, niin ei osannut edes ajatellakaan, että voisi ikinä jonnekin podiumille jossain päästä. Toki mä arvostan niin kuin todella suuresti noita viriluokkia, ja missä oikeasti on nämä Suomen parhaat kuskit, että siinä mielessä mä oon vähän itsekriittinen, että mä en ole kauheasti antanut arvoa näille omille voitoille mm, sillä, että vaikka nyt kun mä nyt siinä turistissa kolmesti voittanut ja Mattiksessa kolmesti voittanut niin kuin nyt mestaruuden tänä aikana, mitä on harrastanut, niin että sillä lailla ok pärjännyt, mutta aina jotenkin sitten tuntuu, että vaikka se on nyt väärin ajatella sillä, että jos joku Pekko tulisi siihen ajamaan, niin en mä ikinä voittaisi niitä, mutta onhan se sillä, että jos Häkkinenkin tulisi ajamaan yhtäkkiä tuohon Riihimäen radalle karttinkia, niin kyllähän se kaikki voittaisi siinä, että pitäisi sillä lailla osata ehkä arvostaa enemmän saavutuksia, mutta just se on mukava, kun pystyy, niin kuin, Niko on niin kuin maailmanluokan kuski Mattiksissa, missä mä oon sitä eniten päässyt seuraamaan, ja EM-kisoissakinhan se oli Virissä ja Stokissa se oli A-finaalissa, joo. ja siellä se sai niin kuin semmoisen pikkuharppauksen siihen, mitä mä en saanut siihen omaan autoon, että se pystyi olemaan siellä niin kuin A-finaalin puolella, mutta sitten on mahtava huomata, että mä pystyn niin kuin Suomessa sen kanssa joissakin kisoissa se menee niin kuin menojansa, sille mä en pysty mitään, mutta sitten joissakin mä pystyn sen voittamaan. Ja sitten on, niin kuin Power Parkissakin oli
niin kuin joku finaali oli semmoinen, että me ajettiin se 8 minuuttia niin kuin ihan näin lähekkäin tyyliin siinä se koko Joo. 8 minuuttia sillä, että ne on niin kuin, ne antaa tosi paljon sillä, että niin kuin tietää, että on sitä itsekin jotain oppinut tässä. Oo, joo. Hyvä muistaa aina se oma kehitys, että kuinka se on mennyt siitä, kun on esimerkiksi aloittanut kilpailuja ja muuta. Et kuitenkin ei noita niin kuin Saarisen Nikoja ja kumppaneita, ne ei kukaan ihan hirveän moni haasta niistä, ketkä tulee Niin, yhtäkkiä. Et kovia kuskeja kyllä. kyllä. Joo, joo ja sitten niin, sä kävit tuossa vähän Mattiksenkin setuppeja varmaan sen verran läpi, mitä ehkä halusin kuullakin. Ja tuossa toi M8E, mikä sulle on uusi juttu tavallaan näistä. Ö, miksi et sä ajanut nitroa? Miksi sä ajat kaasuja? Sähköä? Se on hyvä kysymys. Jotenkin me asutaan tässä rivitalossa eikä ole autotallia eikä edes lämmintä varastoa ja kaikki mekkaamiset tapahtuu täällä mun pojan Hmm. huoneessa, niin ehkä siinä se niin kuin, hajuhaitta tuleehan noistakin, kun jollain vedeellä putsaillaan ja muuta, mutta se ja sitten kun noissa sähköpuolessakin on niin paljon opittavaa, mä en ole ajanut mitään kymppikrossia enkä mitään niin kuin, hyppyautoja sillä lailla aikaisemmin, että toi niin kuin, kasikrossi siinä mielessä on niin kuin, kokonaan uutta, että siinä Hmm. on pitänyt opetella niin kuin, tosi paljon, niin se, että jos pitäisi vielä opetella jotain nitrokoneen toimintaa ja kaikkea muuta siihen, niin se olisi ehkä liikaa. Mutta mä tässä pikkusen viime kauden jälkeen kyselin, että olisiko löytynyt ehkä mekaanikkoa, että ne polttiscrossaritkin kiinnostaa paljon, varsinkin just niiden pitkien finaalien takia, koska mä koen olevani hyvä niin kuin semmoisessa pitkässä tasaisessa suorituksessa, niin siinä mielessä niin kuin kiinnostaisi tosi paljon, mutta se vaatii aina sen mekaanikon sinne, niin se on vähän mahdottomuus. Se on, se on totta, että siinä on monelle se sähkön tavallaan helppous, ei ajamisessa, vaan harrastamisessa ylipäätään, niin se on Kyllä, helpompi kyllä niin kuin itekseenkin lähteä, kun sitten taas nitrovehkeillä, mutta, sepä se. mutta kyllä sitä kokeilla kannattaa. Siinä on paljon myös juttuja, mitkä kiinnostaa, niin kaikki nitrokoneet, säädöt ja kytkimet ja kaikki, niin Sen on mä ne. oon oppinut tässä, että se kokeilu tulee kalliiksi aina, Niin että ja se on se on. parempi jättää tekemättä. Meillä täällä Pirkanmaalla on hetkinen 3 uutta kokeilijaa nyt, että niillä on kaikilla nyt nitrot ja sähköt molemmat, että No niin, niinhän siinä sitten kävi. kyllä, se Mutta on ihan, eikä, mä tykkään itse nitrosta, mutta luokka kuin luokka, niin se on mun mielestä hyvä, että se palvelee tavallaan harrastajaa itteensä. Niin kyllä. on hyvä. Onko sä kasikrossia, sä oot kuitenkin kerennyt jo jonkun verran ajaakin tuolla niin kuin reenejä ja kisoja. Onko sä huomannut siinä tavallaan sen auton säädössä jotain semmoista, mikä olisi sanotaanko ö, vähän niin kuin ylimalkaisempaa verrattuna noihin tasamaavehkeisiin? Että jos sun pitää laittaa, vai laitat sä sen kasikrossinkin samanlaisilla tarkkuusvehkeillä iskuun tonne radalle kuin vaikka Mattiksen ja Kymppitouringin? No siitähän mä oon saanut kuulla kyllä, että siellä ollaan millimetriviivottimen kanssa ollaan laitettu ja sehän tässä on ollut kaikista niin kuin henkisesti raskainta tässä kasikrossissa se, että kun on tottunut niin kuin sillä pimpan päälle noihin autoihin, että on kaikki turhat riisuttu niistä autoista pois ja sitten kaikki on aina puhasta ja ennen kisoja purkaa ne ja harkkapäivien jälkeen purkaa ne ja putsaa ja laitan kuntoon, niin sitten kun aloitti just tuon kasikrossa ja sitten se tulikin pölyiseksi ja kuraiseksi ja märäksi ja likaiseksi se auto, niin se oli niin kuin sillä lailla joutui hetken aikaa miettimään, että onko tässä mitään järkeä sillä lailla, että Mm. mulla menee niin kuin aivan hemmetin kauan, kun mä aina purkaa ja putsaan sen auton täällä kotona, mutta se mulle tässä harrastuksessa on myös lisänä se, että mä tykkään tehdä niitä
niin kuin mä käytän kotona tosi paljon aikaa niiden autojen laittamiseen ja putsaamiseen ja kaikkeen mahdolliseen, että mutta palatakseni takaisin siihen kysymykseen, niin joo, säädän aika tarkasti sitä autoa ja kokeilen tosi paljon säätöjä, mutta mun mielestä niin kuin, ö, ihmisten, jotka haluaa pärjätä niin kuin kilpailuissa jossain luokassa, niin sillä olisi niin kuin suuri etu ajaa eri luokkia niin kuin siinä rinnalla, koska niin kuin kaikki mun mielestä palvelee kaikkia. Että sä löydät jostain, niin kuin, mikäs tuossa crossissa olisi vaikka esimerkiksi kasteri. Se Mm, on semmoinen säätö, mitä mä oon käyttänyt aika paljon, ja sitä mä en ole käyttänyt ää, turistissa enkä mattiksessa kauheasti, tosi pienesti, mutta nyt kun aloitin viime kesänä sen kasikrosin ja huomas sen kasterin vaikutuksen, niin nyt mä niin kuin viime kaudellakin mattiksessa pelasin aika paljon sillä, että joo. muutti sitä kasteria sieltä, että kuinka paljon se tekee, että niin kuin voi löytää niin kuin noissa eri luokissa, niin kuin löydät eri säätöjä ja sitten hoksaat, että hemmetti, että mähän kokeilen tätä tossakin luokassa ja sitten huomaa, että kuinka hyvin se toimiikaan tai sitten huonosti, mutta sillä, että niin kuin mun mielestä ne niin kuin palvelee nuo luokat keskenään toisiaan tosi hyvin. Ehdottomasti joo. Ja toi auton laittaminen se on itsellekin semmoinen, mä puran ja putsaan ja huolan paljon niin 8 nitrokrossiakin Joo, välillä vähän, ehkä turhankin usein, mutta se on yksi asia siinä, mikä on, mä pystyn tavallaan, se on semmoinen zen-tila, sellainen, että mä kyllä, en ajattele silloin mitään muuta kuin sitä, mitä mä teen. Mä oon kokenut sen kyllä, hirveän tärkeäksi tuossa, että se on iso asia niin kuin omalle päälle, että pystyy keskittyä vaan siihen tavallaan, mitä tekee, silloin ei ajattele niin muita juttuja ollenkaan. Se on, ja sitten kyllä, tietysti kun vehkeet on iskussa, niin siihen kun pystyy luottamaan, että ne ei hajoa mm, esimerkiksi kisassa, niin se on iso apu siihen keskittymällä sitten taas omaan ajoon, että kun, jos pitäisi miettiä, että mahtaako häntä kestää tämä vehje, että ei ole tullut laitettua laakereita tai muuta, niin siinä on aina yksi ylimääräinen tavallaan stressitekijä, mitä ei välttämättä kyllä, korokkeella tarvitse olla. Niin kyllä, ja sitten justiin noista JQ:n videoista ja kirjoista niin mm, katsonut, niin ei se mun mielestä huonoa ole, että ne vehkeet on laitettu niin kuin tarkkaan ja huollettu hyvin, niin se on joo, kyllä ihan totta. Ja sitten justiin toi, että tasamaa ajamisestakin on hirveä hyöty niin tuonne saviradallekin, että sitä ei moni välttämättä osaisi ajatella, että se tarkka ajaminen, kuinka se siirtyy niin kuin matolta sitten parhaimmassa tapauksessa tuonne saviradoille, niin siitä on aika iso kyllä. eto. Linjoilla kuitenkin sielläkin pärjätään paljon. On. Ja just se että niin kuin koko aika tekee jotain tasaisesti, että oli se sitten mikä tahansa. Niin mä veikkaan, että se, että jos mä pelaan jotain Fortnitea pleikkarillakin tuossa, niin se, että kun mä teen mun käsillä, silmät kattoo, aivot toimii, koko aika tulee sitä silmäkäsikoordinaatiota siinä, niin se on ihan sama mitä tekee, niin se tatsi pysyy niin kuin niihin kaikkiin luokkiin yllä sillä. Kyllä, se on kyllä ihan totta. Ihan totta se, ja se siis justiin niin kuin, hetkinen.